Tän KHL Taipaleen ajan nyt, hän on viides kausi meneillään ja koko sen ajan kun mä oon täällä ollut 4,5 vuotta, ollaan tehty yhteistyötä. Kalustettuja asuntoja hyviltä paikoilta hyville pelaajille. Se on ollut todella hyvää ja helppoa ja meillä on hyvä kumppani saatu Fornamista ja palaute on ollut hyvää pelaajan puolelta ja se yhteistyö ja toiminta kaikki. Meidän pelaaja tulee välein vähän nopeammin ja pystyy reagoimaan nopeasti saamaan puitteet kuntoon ja kalustettuna valmiina. Itsekin päässyt käymään kämpissä, ne on ihan viimeisen päivän kaiken valmiina siinä ja helppo sopeutuu. Me ollaan tietenkin pyritty siihen, että meillä on niin kuin se, että pelaaja pystyisi keskittyä siihen itse pelaamiseen ja nämä off-ice-asiat on kaikki kunnossa, että pystytään asuntaan hyvissä kämpissä ja keskustassa ja kaikki liikkuminen on hyvä ja puitteet on kunnossa ja pystytään keskittyä siihen pelaamiseen ja sitä Fornami pystyy tarjoamaan. Konditionaali on tavallaan tuossa ihan turha, koska mä oon suositellut aika monelle. Sijainnit on tosi hyviä, ne on laadukkaita kämppiä ja niihin on kaikki oheispalvelut on hienosti järjestetty ja niihin on helppo muuttaa. Ei me varmaan saatais meidän kalleimpia investointeja, eli näitä pelaajia äkkiä niin kuin jälkeille ja tuottamaan tulosta heti kun ne tänne saapuu, ellei niillä olisi koko niin kuin setti valmiina. Kyllähän niin kuin asuminen on niin kuin se ensimmäinen perusedellytys, että kavereilla on sitten niin kuin edellytykset tehdä sitä työtään täällä. Että kyllähän se säästää semmoisia tavallaan hukkapäiviä todella nopeasti, kun pelaajat tulee tänne ja heti on setti valmiina. Ja kyllähän siitä on tullut tosi paljon kiitosta pelaajilta. Että se on osa tätä meidän niin kuin laadukasta toimintaa ja nopeuttaa sopeutumista ja siihen niin kuin pääasian keskittymistä todella paljon. Tietenkin pyritään tarjoamaan pelaajille hyvä paikka tulla pelaamaan, hyvä valmennus, hieno kaupunki Helsinki, hyvät puitteet pelata ja sitten tietenkin taas se ulkopuolinen elämä. Tilanne tuossa Fornamin kämpissä asuminen siellä, ne puitteet siellä, ne aika paljon pelaajia asuu keskustassa ja aika lähekkäin toisiaan, että viihtyy keskenään aika hyvin viettää aikaa ja niin on hyvä toimia siihen. Fornamin on siinä mielessä iso juttu, että me paljon pannaan energiaa siihen ja pyritään, että taustat on kunnossa ja Fornamin on siinä iso tekijä.